Paralla tuli toive postausta tästä längistä ja luokkivaljustuksesta ja länkikaupan teosta. Jotenpa tartun haasteeseen. Kiitos Hanne, pikkuvalo. Ja nyt tässä olisi nämä varusteet ensin ja käydään nämä tässä läpi. Ensimmäisenä länget. Längillä kannattaa tosiaan vetää kaikki semmonen painavampi. Ja tässä nyt kerron ensin längen osia. Ja tässä länkiä voi säätää kahdella remmillä, eli täällä ylhäällä on harjustin, mikä meillä on tämmönen nailonremmi. Se ei katkee eikä petä eikä jousta, mutta se voi olla myös nahkaremmi. Ja harjustin, se muista sit sulle harjaan. Harjustimen kannattaa olla aina semmoista hyväälaatuista nahkaa, eli jos saatte vanhat länget, jotka sopii teidän hevoselle, niin ensimmäisenä vaihdatte tämän, koska se katkee heti ekassa raskaammassa kohdassa muuten. Ja sitten toinen remmi, mikä on meillä nahkaa, on rinnustinremmi. Ja se tulee tänne rintaan, tänne alas. Ja sillä siis suljetaan länget tuolta alhaalta. Ja silläkin pystyy säätämään. Eli periaatteessa säätö on sitten niin kuin leveyssuunnassa. Pituussuuntaa ei pysty säätämään ja se on se yleisin ongelma, mikä tulee. Eli länget on usein liian pitkät. Sitten tämä vetopiste, mihin nämä rahkeet kiinnittyy, on tässä. Se on niinku 1/3. Kun jaetaan 3 osaan länki, niin se vetopiste tulee tähän näin. Ja se on nimeltään tämmönen, siinä on tämmönen pallukko, niin se on nimeltään palko. Tämmönen pyöreä. Ja siihen kohtaan siis tämä rahje kiinnittyy, joka taas meille ei ole nahkaa, vaan on halpaa köyttä. Ja tää oli silloin, kun Selma meni vetokokeilla sinne kantakirjaukseen, niin vanhojen hevosmiesten suositus, että laitetaan nailon köysi, niin se ei siinä tosi kovassa vedossa sitten venähä. Ja tää on myös tosi edullinen. Että me ollaan vaan sitten sulatettu nämä päät kuumalla ja että ne ei lähde rispaantumaan. Minä oon tykännyt. Mutta voi käyttää niitä nahkasiakin, ne on kalliita. Ja sitten on tämä länkipatja. Ja näitä nykyään valmistetaan. Tää on se niin sanottu kalliimpi malli. Ja se on nykyään villatäytteinen. Mutta tää minulla oleva on ikivanha. Ja tää on täytetty sian harjaksella. Elikkä en tiedä, no tuolla on reikä, josta vähän näkyy niitä karvoja. Mutta tää olisi kaikkein paras. Eli jos jostain vaan löydätte tämmöistä vanhaa, tää niinku ritisee ja on tosi kova, niin tää on ehdottomasti parhain, koska se ei mene se täyte lyttyyn ikinä. Et ne, mitä nyt uusia myyvän näitä pellavaisista kankaista vaaleita, niin ne on lampaanvillalla täytettyjä. Ja se lampaanvilla tunnetusti se painuu ja menee lyttyyn. Eli tämmönen, jos löytyy jostain vaan vintiltä, niin ehdottomasti itselle. Ja minä on sitten, tämä on minun hieno askartelu, mikä on tää on niinku ihan huovutettu lampaanvillaa. Ja minä olen huomannut sen, että se, kun on hevosta vasten, niin se on ihan kuiva, vaikka se kuinka hikipäässä vetäisi. Niin se on längen kohdalta aina kuiva, eli tää imee se hien ja tykkään itse, että se on hyvä. Minä joskus ehkä tuunaan tähän jonkun hieno. Tää ei ole tämmönen hieno viritelmä. Ja sitten näissä längissä on nämä ohjakset tulee tästä, tämmöiset ohjaimet. Siinä oli länkien anatomia. Näissä on kiinni sitten nämä mäkivyöt. Eli mäkivyöitä ei kaikki käytä, mutta se on tarkoituksena just alamäessä, kun hevonen menee, niin länget saattaisi karata sinne korviin muuten, jos tää ei torppaisi sieltä pyllyn takkaa tämä mäkivyön takaremmi. Ja toinen on sama, että jos hevoselle jummi pakki kiinni siinä jossain valjastusvaiheessa tai jossain ajovaiheessa, niin se voi pakittaa sille, että täällä on korvissa nämä länget, niin tää estää myös sitä. Ja tää on niinku selkäremmi, mikä tulee tähän harjustimen kiinni. Ja sitten nämä tulee sieltä kylkiä pitkin. Siinäpä se.
Sitten mä näytän tuon mun setolkan. Eli selustin, setolkka, kolokka. Tällä on rakkalla lapsella miljoona nimeä. Tää on tämmönen hieno. Minulle on Eino Leikas ja Topi Pulliainen aikoinaan tehneet nämä. Ja tää on kaarisetolkka. Tää on hirveän hyvä semmosille korkeisäkäisille harjakattosmallisille hevosille. Eli jos sulla on tynnyrimallinen säätön hevonen, niin tää käy sillekin, mutta sille käy myös ne sellaiset nahkaset tyynymalliset, missä ei ole tätä kaarta. Mutta ehdottomasti jos on säkkää ja selkärankkaa, niin tää kaarisetolkka on parempi. Tää on varmaan en tiedä onko tää alkuperäisesti tähän tarkoitukseen tehty kaari, mutta se on jotenkin hienosti jostain löydetty ja kellon paikkakin olisi tuossa. Ja sitten nää on varmaan, no voi olla jostain vanhasta setolkasta, mutta täällä sitten on tällaiset rissat, mistä aisaremmi pääsee sitten siinä kulkemaan läpi. Sitten tässä on nämä vastimet tehty silleen, että täällä on tämmönen nailonremmi liimattu ja ommeltu tähän että se ei pääse venyttää nahka. Täällä nyt jostain hirveä liikenne, valitan tätä mölinää. Täällä tää on ihan uusi Wallstenin mahavyö. Ja tässä on tällaiset aisaremmia varten myös tämmöiset niinku, mistä se sitten se alapuolen aisaremmi kulkee, tämmöiset ohjurit. Eli miksikään raksiksi jotkut sanoo. Niin tämmönen setolkka. Ja sitten siihen on meillä tämmönen setolkkapatja, jossa ei nyt ole valitettavasti mitään kiinnitys. Tässä voisi olla ihan niinku satulahuovassakin varten rämmit. Ja tää on kans, minä oon niitä samoilta isänniltä tämän saanut. En tiedä mistä näin paksua huopaa on löytynyt, mutta tää on tosi hyvä. Tää on ihan niinku jotakin villapohjasta. Sitten meillä on tämä aisaremmi. Tämä on tilauksena meille tämmönen söpönvärinen. Eino Leikas on tämä minulle tehnyt. Niin tää on vaan tämmönen nahka remeli. Pituus. Mitäpä lie? On tämä ainakin yli 4 metriä varmaan. No niin, täällä 4 metriä luulisi. Ja sitten meillä on tämä ystävämme luokki. Tämä on puuluokki, jota on metallilla vahvistettu. Ja puuluokki yleensä on silleen, että se on täältä toisesta päästä paksumpi kuin toisesta, koska se toinen on juuripää ja toinen on latvapää. Se vähän vaikuttaa tuohon rahkeiden säätämiseen. Että riittääkö rahkeet vai ei. Semmonen. Elikkä nyt me puetaan tuolle Selmalle nämä päälle. Mä voisin ottaa Selman vaikka tähän, niin saadaan sitten jatkaa. Noniin, sitten aletaan tämä mannekiinimme EV Selinan päälle pukea näitä encheleitä. Varsisinkoita. Eli tätä nyt voi ajatella, että suunnilleen samaan kohtaan mihin satula tulisi. Siis etukaari. Mutta tähän niinku lavan taakse suurin piirtein. Ja tässä niinku näkee, että se antaa ton selälle tilaa, että se ei sitten paina selkärankkoa tällä hevosella, jolla on hyvinkin harjakattomallinen selkä. Ei tarvitse pistää niin kireelle, kun satulavyö on. Ja minä en yleensä muutenkaan kiristä niinku kerralla, vaan sitten voi ehkä vielä reijän verran kiristää. Sitten otan tältä länget. Ja längen sijaan, jos on hevosella hyvä, niin sillä on tässä semmonen ihan monttu tässä lavan etupuolella. Silloin niin saa esimerkiksi kantakirjauksessa mainita, että hyvät längen sijat. Selmalla ei ole, mutta silti sillä voi ajaa längiä. Minä nyt ensin vaan tästä ripustelen näitä eestä ja sitten katsotaan tätä längen paikkaa. Eli se asettuu siihen oikeastaan itse aika hyvin. Selma on kiltisti hangannut itselleen tämmöisen sijaan siihen ei jää jouhetalle.
Sille ei tässä vasta tarvitse tehdä oikeastaan muuta. Ja sitten tää takaremmi laitetaan tänne hännän alle. Ja sitten jos on tottumaton hevonen, niin jotkut ottaa pulttia tästä, kun tammat, varsinkin kun se osuu tänne, mutta siihen voi totuttaa. Jeps. Sitten siirrytään kohta tuonne aisojen luokse. Aisaremmi kiinnitetään aissaan. Ja se tehdään niinku vasempaan aissaan silleen, että niinku muistaa, että vasemmassa nimettömässä on sormus, niin vasemmassa aisassa on tämä siansorkka. Niin minä sen vaan pujotan sitten tuohon aissaan. Mä voin käydä sen tässä nyt pujottamassa. Kyllä eri tavalla miten haluaa, mutta pääasia, että se toinen lähtee selvästi ylöspäin, se on se yläremmi, ja toinen alaspäin ja se on se alaremmi. Mä kohta tuosta paikasta tarkennan, kunhan otetaan tuo meidän hepoinen tähän. Tähän Minäpäs sen käyn hakemassa, voi siinä töröttää. Sitten tässä on joutunut näitä länkien paikkoja vielä tarkastamaan, mutta se aloitetaan tältä vasemmalta puolelta. Ja tää laitetaan tähän rahkeen päälle tämä aisa. Nyt tässä on semmonen hauskusta, mä en muista ikinä, että pitikö tää aloittaa minun kohdalla tältä ohkaiselta vai paksulta päältä. Se riippuu, että mulla on toinen rahe varmasti pitempi kuin toinen, mutta kohta sen näkee. Elikkä tää pujotetaan näin. Tässä luokissa on tommonen lommo, mikä on tarkoitettu tähän aisaan. Ja tässä on nyt semmonen tärkeä asia muistaa, että luokki tulee tähän etupuolelle ja rahjet tulee takapuolelle. Ja se muistaa aakkosjärjestyksestä, että L ennen R. Jos siinä käy niin, että se luokin laittaa tänne takapuolelle, niin sitten ajossa se luokki kaatuu tänne hevosen selkään. Se on aika tyypillinen virhe ja sitten ei välttämättä hoksaa, mistä se johtuu, että se kaatuu. Ja varsinkin rautaluokki se on aika ikävä, kun se on painava ja se jysähtää. Niin se johtuu nimenomaan siitä, että luokki on pantu tuonne takapuolelle. Eli luokki eteen, rahjet jää tuohon taakse. Sen näkee tästäkin, että rahje sitten tukkee sitä tuolla. Ja se niin kuin pitää olla tuossa päässä sitten kiinni. Sitten siirrymme tänne toiselle puolelle, jossa sitten on vähän erilainen. Eli tällä puolella pannaan ensin tämä aisa, jonka päälle sitten tulee tämä luokki kuin rahje. Noin. Ja siinä se tulee kans samalla tavalla, että rahje takana ja luokki ees. Ja no niin. Armat on naamassa. Mulla on tää rinnustiremmi aina tuossa ohjaslenkissä kiinni. Sitten senkin hevonen tököttää liian ees. Mene vaan takas. Mene vaan. Vielä askel. Hyvä. Ja sit jos tässä längissä on toisella puolella kanssa reikä, niin sen ensimmäisen kierroksen voi pistää siitä reiästä, niin se vähän varmistaa sitä sitomista.
Paitsi että tämä ei kyllä mene sitä. Minä en sitä yleensä käytä, mutta voi laittaa. Ja laittaa vastapäivään kerimään sitä. Yleensä puuluokilla tää on helpompaa, koska se joustaa, rautaluokki ei jousta. Mutta tärkeintä tässä on se, että sen saa kirreelle. Ja koska nämä on Selmalle mittatilauksella tehdyt länget, niin nämä saa mennä aika yhteen tästä eestä. Siinä on sellainen raja, että yleensä siis ainakin kämmenen mitta, tai niinku enimmiksi, miten se sanottu, maksimissaan kämmenen mitta saisi olla niinku väliä, että sit rupeaa olemaan jo ne länget liian kappeet oikein, sitten pitäisi olla sopivamman kokoiset. Ja nyt nämä on Selmalle aika hyvät. Ja tää nyt sitten tarkistusjuttu, mikä taas yleinen virhe on, että kun lähdetään ajamaan, niin se luokki putoaa vaikka tästä hops tänne näin. Niin se syy, miksi se putoaa, on se, että rahkeet on liian pitkät. Ja näiden pitäisi tulla ihan kovaksi. Ihan siis, että tää niinku nytkin, kun mä tälle heilutan, niin se nykkii. Niin se voisi vieläkin ja mulla on kuitenkin näin lähekkäin nää jo. Nämä rahkeet vois olla lyhyemmät. Mä voin näyttää tästä, miten se lyhennetään. Joskus tämä valjastus on just tätä, että valjastat ja puraat ja valjastat ja puraat ja hevonen on silleen niinku arke. Mutta tää puoli oli sen verran tiukka, että mä tajan lyhentää tältä toiselta puolelta käydä nyt sekin sitten läpi. Näissä pitää olla tietynlainen solmu, että sen saa aina auki. Mä voin sen solmun laittaa sitten erikseen. Eli nyt kun mä haluan lyhentää, niin mun pitää niinku ajatella silleen, että täältä lenkistä tätä materiaalia pois. Sitä ei tarvitse paljon. Se vaan tulee, se on tällaisen kiepeillä. Sitä ei tarvitse montaa senttiä lyhentää, kun se vaikuttaa jo aika radikaalisti. Sen niinku oppii vaan sillä, että niiden kanssa turraa aikaisemmin. Nyt mä taidan laittaa tää just eri parin kuin äsken, mutta uusinta. Eli luokki eteen ympäri minä hyppään. Toisessa suveesta. Ja samalla tavalla sitä voi pidentää, jos tuntuu, että se ei saa millään näitä lähekkään ja se menee liian tiukaksi. Se on sama kummalta puolelta tätä kirriä. Kumpi on itselle helpompi. No, hän on nyt siinä. Noniin, nyt se on paljon jämäkämpi. Enkä montaa senttiä, 3 senttiä ehkä lyhyen. Mutta noin se tapahtuu. Ja mulla tää on vähän semmonen ihmeellisen mittainen tämä remmi, mutta tähän kun tekee tämmösen kiepasun ja sitten tästä tänne näiden remmien väliin, ja se pysähtyy tähän reijän lukitukseen. Jos tätä on tätä remmiä paljon jäljellä, niin sitä voi tähän kieputella. Mulla sitä ei oo. Ja sitten se viimeinen laitetaan vaan tästä päällimmäisen remmin alta. Ja silloin kun se hevonen lähtee vetämään, niin nää pyrkki toisistaan eroon ja silloin se kiristää enemmän. Mutta joskus kun on vainoharhainen, jätän yhden kierroksen pois ja sitten tätä jää pitempi pätkä, niin mä saatan tehdä tämän ympäri vielä tästä niinku lukon. Kun en luota itseni enkä mihinkään elämiseen. No, joo. No niin, sitten on tää aisaremmi, minkä tarkoitus on niin kuin vakauttaa tätä. Sillä saa myös, jos on vähän liian pitkät, nämä on niin kuin Selmalle just sopivan pituiset, nämä länget. Mutta jos on matalammalla roikkuu tämä reuna, niin näillä pystyy nostaa koko aisoja ylöspäin, jolloin se länkikin nousee. Se nousee sitten täältä ilmaan. Mutta koska meillä on joku hyvän malliset, niin sitten se on siinä. Ja tämä väli, selitän monta asiaa yhtä aikaa, mutta siis tämä väli on se väli, mikä on tästä vetopisteestä vähän mahavyöhön. Ja se on minulla se sattuu yleensä olemaan just tämä kyynärväli.
Mutta sitä kannattaa ajatella silleen, että se olisi vähän tämän mahavyön etupuolella tässä vaiheessa, koska aika harvaa hevosen saa silleen tässä valistuspisteessä, että se nojaisi tälleen tuohon aissaan, koska silloin se olisi niin kuin ideaalikohdassa. Niin minä yleensä teen sen tälleen vähän etuviiston ja sitten kun se lähtee, niin se tulee kohilleen. Tosin siinä aina tapahtuu se, että tää löystyy vähän tää alaremmi. Alaremmi ei löystyisi, jos se hevonen osaisi seistä nojaten tuohon. No niin, sitten vaan laitetaan tältä solmu, eli alaremmi tulee täältä näiden mahavyötten renksuista. Suurin piirtein sama matka tuohon. Tässä nyt on sitten ihan miljoona tappaa, mitenkä tätä tekee, mutta pääasia, että se kestää kiinni. Näitä tämmösiä lukko sinne, lukko tänne. Tämä nyt löystyy heti, sen minä tunnen jutusta. Jaha, varsanainen talli. Mutta suurin piirtein jotakuinkin. Täällä 5. Siinä se oli. Luokkivaljastus.